Hellurei! Minä olen Eino Nurmisto ja tänään kurkistetaan meikkipussiini. Mun meikkipussina on tällainen muumipussi. Mä oon saanut tän ehkä PR-lahjaksi vuosia sitten. Ja alkuun tää oli sellainen, että tää pyöri mulla käyttämättömänä ja mulla oli niinku tosi vähän meikkejä ja mä en ehkä edes ylipäätään meikannut kovin aktiivisesti. Mut sit mä ajattelin, että nyt minä laitan ne kaikki tänne, että mitä minä suotta säästelen pussia käyttämättä. Ja nyt niinku näkyy, tää ei mahdu enää edes kiinni ja tästä on itse asiassa tullut vähän tämmönen enemmän niin kuin tämmöinen niin kuin säilytysratkaisu, että usein sitten kun mä lähden vaikka jonnekin reissuun tai pakkaan meikkejä mukaan, niin sitten on semmoisia pienempiä pusseja, mihin mä sitten valitsen tarvittavat tuotteet. Ensimmäisenä täältä tulee tällainen sävyttävä aurinkovoide. Tämä on Laboratoires de Biarritz France. Mä olen ostanut tämän keväällä, silleen tietysti pitää kesäkaudella suojautua auringolta. Ja tää on ollut tosi hyvä. Mä oon nyt käyttänyt tätä niin kauan kuin tätä riittää. Tää tuntuu olevan niin kuin loputon, että ei lopu koskaan. Ja mä huomaan, että tää on ollut siis tosi toimiva tietysti ihan sen takia, että pitää suojautua nykyään ympäri vuoden auringolta ja säteilyiltä. Mutta täällä tulee myös semmonen mun mielestä vähän niin kuin kosteuttava ja sit myös semmonen ihanan kevyt meikkipohja. Että mun ehkä vähän semmonen helmasyntimeikkauksessa on se, että mä teen semmosia niin kuin kermakakkumaisia hirveän paksuja meikkejä ja sit se ei tunnu eikä näytä hyvältä, mutta tämä on ollut mun sellainen niin kuin ratkaisevassa avainasemassa oleva tuote siinä asiassa. Sitten täältä tulee Mäkin puuteri. Tämä on mun sellainen niin kuin luottotuote, jota mä oon käyttänyt siis vuosia. Ja tämä on ollut kyllä myös siis tosi riittoisa. Musta mä oon myös halpojen ja edullisten markettituotteiden ystävä, mutta jotenkin puuteri on sellainen, että sitä mä niin kuin haluan kyllä käyttää, mutta tähän niin kuin näkyy, että tämä on niin kuin aika pitkään ollut tälleen loppumaisillaan, mutta jos tässä kevyemmän meikin tekemisessä, niin mä oon huomannut, että se, että tuote on aika vähissä, niin sit sieltä tulee silleen jotenkin kevyemmin ja varovaisemmin siveltyä ja sit huomaa, että vähemmän on enemmän. Mun meikkaaminen on oikeastaan vaihdellut elämän varrella tosi paljon, että mä oon aloittanut semmosista niin kuin kevyistä, että vähän tasoittanut ihon sävyä ja puuteroinut ja pikkasen semmoista niin kuin niin sanottua miesten kuvausmeikkiä, kun on ollut vaikka jotain kuvauksia. Mutta sitten se on niin pikkuhiljaa lähtenyt siitä, että on tullut niin kuin rajauksia ja ripsiväriä. Ja sitten mä olin aikoinaan 2019, tein uuden musiikin kilpailun somea ja sitten mulle silloin tehtiin tosi niin kuin mageet, oikein semmoiset näyttävät kissan silmä glitter kuvausmeikit. Ja sitten se oli oikeastaan semmoinen niin kuin lähtölaukaus silleen, että sitten alkoi semmoinen niin kuin kunnon tykittely ja sitten mulla olikin hyvin semmoisia värikylläisiä meikkikokeiluja, mistä mä sitten taas oon nyt ehkä vvähän tasottunut. Sitten täältä tulee Catrisen tällainen Summer Obsession, koska kenelläpä nyt ei olisi kesäobsessiota. Tällä teen siis tosiaan kontourit ja highlighterit. Tässä on niinku kivat on tämmöistä niinku kullanhohtoa. Mulla on hirveän tärkeää, että on semmoinen niinku elvyttävä ja elinvoimainen highlighttaus. Ja siitä mä oikeastaan niinku nykyään meikeissä saan ehkä eniten kehuja, että mulla on hirveän kauniit highlighterit ja näytän semmoiselta niinku kukoistavan onnelliselta, vaikka en olisi. Sitten on myös toi poskipuna, mikä on mun ehkä semmoinen uusin innostus, että siinä jotenkin yhdistyy musta semmoinen niinku feminiininen ja maskuliininen ulottuvuus. Ja sit varsinkin, kun on just muuten aika tämmöiset miehekkäät piirteet, niin sit siinä tulee sellainen ihana kontrasti. No sitten täältä tulee ripsiväri. Tämäkin on Catrisen. Tämä on Curl It. Tämä on oikein hyvin tämmöinen niin kuin volyymiä ja näyttävyyttä tarjoava tuote. Mullahan on siis meikkaajana ylipäätään se ongelma, että mulla on luonnostaan hirveän tuuheat ja taipuisat ripset. Ja sitten ne on aina tiellä, kun yrittää tehdä vaikka rajauksia, niin se on mun semmoinen niin kuin haaste elämässä. Mutta tää on ollut hyvä tuote. Nyt mä tosin tänään kun meikkasin, niin huomasin, että nyt tää on jotenkin yhdessä yössä salakavallasti vähän kuivunut, että mä tarttisin uuden. Sitten yksi mun suosikkituote, jonka mä aina löydän uudestaan, on tämmönen Ilian Liquid Powder, jolla mä teen silmämeikin. Tää on tällainen siis kullansävyinen, tällä lailla täältä töpsötellään, niin sit se myös kuivuu todella nopeasti, että pitää
pitää aina heti levittää ja töpsötellä, että sitä ei voi jättää sillä lailla, että laittaa molempiin silmiin jotenkin yhtä aikaa, että pitää meikata silmä kerrallaan, mutta tätä mulla on itse asiassa nytkin silmissä. Paras meikkivinkki, minkä mä oon saanut, niin liittyy siis silmämeikin tekoon ja siihen, että tulisi niinku symmetriset silmät, koska mä niinku pitkään hermoilin sitä, että näin ikinä rajaukset ei näytä samalta. Ja sit mulle useampikin ihminen sanoi, että nyt ei no rauhoitut, että kenenkään silmämeikistä ei tule koskaan symmetrinen, että ihan sama, onko ne samanlaiset vai ei, että hyvältä näyttää, että anna mennä. Sitten tää on myös mun niinku ikiaikainen luottotuote, Nyxin tällainen Ultimate Edit väripaletti. Tän kanssa mä oikeastaan niinku aloitin semmoset värikkäämmät meikit aikoinaan ja luoja varjelle sitä ilotulitusta, mikä silloin oli käynnissä. Et mulla oli jotenkin arkimeikissä se, että minä laitan tänään nyt vähän sinistä ja pinkkiä ja sitten keltaista ja vihreätä, että mulla on niinku tykitelty. Ja nykyään mä teen ehkä vähän semmosia niinku tasaisempia, että se on enemmän sitten johonkin niinku juhlaluukkeihin, mihin mä laitan näitä niinku suuria väriilotteluja. Mutta tää on sellainen, mitä ihmiset kysyy multa, että miten tommosen, niinku, että mistä kannattaisi aloittaa, että anna joku niinku semmonen tuotesuositus, millä kannattaa ihmisen aloittaa, niin suosittelen tätä. Tässä on siis musta tosi hyvä toi niinku väri ja pigmentti, ja sit vaikka tää on niinku laadukas ja hyvä, niin sit musta tää ei ollut mikään niinku kohtuuttoman hintainen. Sitten vielä näistä silmän rajauksista, mulla on tämmönen Essensen Super Fine Eyeliner. Ja tääkin on niinku ekoja meikkituotteita, mitä mä oon silleen jotenkin määrätietoisesti mennyt itse ostamaan. Ja tää tapahtui kyllä vähän semmosessa alennushuumassa. Tää maksoi aikoinaan ehkä tyyli jotain 2 euroa jossain Tokmannilla. Ja sit mä olisin, että ei voi olla noin halpa ja hyvä. Mutta tää siis on oikeesti todella hyvä ja mä en niinku... En tiedä, mikä on se salaisuus siinä, että voi olla tosiaan hyvin edullinen ja uskomattoman hyvä, mutta tällä pärjään vaikka autiolla saarella. Sitten täältä pyrkii Nyxin Setting Spray. Nyt voin paljastaa teille, että tämä on itse asiassa aivan tyhjä, ollut varmaan 4 kuukautta. Mä en ikinä muista ostaa uutta. Ja sit mä käytän sellaista meikkitaiteilijoiden salaista ja ehdottoman kiellettyä kikkaa, mitä ei kukaan koskaan kenellekään suosittele. Eli ihan vaan hiuslakkaa suihkin hiusten ohessa myös naamaan. Se on niinku äärimmäisen kiellettyä, mutta toimivaa. Tässä oli mun meikkipussin esittely. Toivottavasti viihdyit videon parissa.